räisätä boksiin, Decker. Vasurin keski. Edot joukkue on hetken kuluttua tekemässä, kun nyt tullaan sitten vasemmalta. Ruoppia haetaan, mutta Dehme sisään. Antvi. Laidalla kiitää, Dion Krasnitsi. Krasnitsi haastaa, mutta kyllä Tristan Decker on ollut tänään kyllä mielestäni yksi Vepsun MVP-pelaajia tuolla omalla laidallaan. On kyllä pitänyt levitys vasemmalle, Derricka J. J lähtee haastamaan Deckeria, mutta tämä on tärkeä veto. Mitä tekee Decker? Sieltä lähtee veto ja pallo! Tulee sinne boksiin ja Akin Tunne pääsee pelaamaan. Dastil valahtaa! Decker. Nähti pikku kikko. Reed. Decker. Decker etenee siitä Kevin Kovacs Penissani ohi, laittaa pallon vasemmalta puolta ja pyrkii